Tervetuloa Tuulisen studioon. SUV-luokan ympärillä kuhisee edelleen. Seuraava luksusvalmistaja on tulossa mukaan. Joo, Aston Martinhan tunnetaan meillä ehkä parhaiten James Bondista. Ja nyt Briteistä kuuluu, että tämä Genevessä nähty konseptiauto olisi samassa tuotantoversio. Minkälaisesta autosta on nyt kysymys? No, se on vielä ehkä pikkusen aikaista arvailla, että tämä konseptiauto oli kaksovinen. Joo. Tuotantoversio tulee todennäköisesti 4 ovea, mutta kyllähän tässä niinku maastolinjoille ollaan menossa, että crossover tai tämmöinen SUV-coupe selvästi kyseessä. Onko mallimerkintä jo selville? DBX, eli sopii tietysti DB9 rinnalle, niin DBX oli ainakin konseptivaiheessa nimi ja kaiken tämän hetken tiedon mukaan se tulee jatkamaan myös tuotantoa asti. X:hän on erittäin tyypillinen tapa nimetä näitä crossovereita tai nelivetosuutta. Jonkunlaisia maastoreita, kuten Bemari tekee. Kyllä, muun muassa. Onko tietenkin aika huonot tiedot vielä, mutta aikataulusta ja kokoluokasta onko mitään havaintoa? No, Aston Martin ei tee ihan pieniä autoja yleensä, ainakaan itse. Että kyllä me sinne BMW X6 ryhmään mennään. Ja sitten kun siinä on 4 ovea ja tästä lähdetään, niin väittäisin, että useampi vuosi saadaan odottaa ennen kuin se tulee valmista. Ihan tehtaalta asti rullaa ulos. On se kyllä jotenkin tällä tavalla tyypillistä, että kaikenlaiset valmistajat on mukana tässä SUV-luokassa. Tässä kohtaa onkin hyvä mainita, että myös Lotus on ilmoittanut, että he lähtee SUV-kisaan. No, nyt me jäädään vaan odottamaan sitä Morganin SUV:tä.